Oi paska! Vittu, mulla oli just Koivukylä sittaris, joo, poisti vahingossa nämä videot. En tiedä, siinä tuli jotain 8 € tälleen. Voi paska, sinne meni sekin videona, mutta nyt aloitetaan uudestaan. Mennään vaan tuohon S-Markettiin. Sampo. Fuck that shit. Joku vittu avasi vahingossa. 10 €. Saa. Jes, vittu. No niin, nyt mennään tonne Koiviksaarelle. Sisään vaan. Kolmonen. Jätkä. As. Älä pelaa pikku. Jätkä. Tuplaa. Vitut. Mulla on enemmän pelaamista. Täyskö se 8 €? Jatketaan pelaamista. Heitä mulle sitä vähän. 9. Mä tuplaan. Talteen. Vittu. Ei tullut 2. Tupla kerta. Kerta vaan. Joo, päivitänään. No, kuva on jompikumpi siitä. Laitetaan jokerit nää pois sit. Startaa talteen. Itse asiassa ota kuvaa siitä. Okei, no vittu, itä näistä jokereista on hyvä, että ei mitään. Ota 8 € ulos. Sitten mulla on 2. 8. Tuo sit Sampo. Nyt teetetään voittua, heitä vaan 2. Panos. Suoraan siitä voittoa. Kettupa kerta vaan. Et saada vähän pelivaroksia. 40 senttiä, vittu paska. 8. Mä meistä tuolla paskaa jo. Suora. Ota peliä. Ja villit 2. No. Joo. Nyt mennään Alepaan. En tuskin täällä voi pelaa. Mä vähän epäilen.
Sit 20. Mutta voitot talteen. Mulle femma. Tai jotain 10, en tiedä. Heidän tossa 7 euroa. Ota 20 euroa, jos voit olla setelillä. Nyt tuplataan hyvin. Kiitos Rei. Tuplaa. Vittu 24 euroa. Vittu. Voiton maksun. Heitä mulle 6 euroa. Ei vittu. Paljon sä heität mulle? 2 euroa. 2 euroa 20, unoha. Anna Heitä 4 euroa. Siinä on 6 euroa. Come on, please. Kiitti Rei. Kiitti 20. Kiitos tätä RAY ja sullekin.